Nuori brittikuljettaja Lando Norris on hurmannut formulafanit ympäri maailmaa. Aito olemus, läsnäolo ja uskomaton lahjakkuus ovat McLarenin tulevaisuuden johtotähden suurimpia valttikortteja. 22-vuotias Bristolista kotoisin oleva Norris on vasta viime vuosina alkanut ajattelemaan omaa imagoaan ja roolimallina oloa. The first few years of Formula One, you maybe don't think of it so much. You know you have an image and people see you on TV and you got to be a good person. But you don't. I didn't see myself as like the role model so much. More now, I realize more and more like kids and people on TV are looking up to me, and I guess the kids they look up to me as someone that they might wanna or that I kind of inspire them to be like in some way. And that's just quite an amazing thing to have, you know, as a normal person who drives racing cars. So. I don't know, I don't feel like I have to try too much, it's just who I am, which I guess is a good thing. I have a lot of amazing fans, so thanks to all the Finnish fans who support me, and I'll continue to be me. McLarenin kanssa vuoteen 2025 saakka solmitun pitkän jatkosopimuksen myötä brittitalli on ilmaissut luottonsa Norrikseen. Ja miksipä näin ei olisi? Loistavat ja kerta toisensa jälkeen tallikaveriaan paremmat otteet radalla lupaavat hyvää tulevaisuuteen. Yleisö rakastaa Norrista, tai ainakin sitä osaa, joka näkyy ja viihdyttää faneja osakilpailu viikonlopusta toiseen. Millainen sitten on oikea Lando Norris Formula 1 maailman ulkopuolella, kun kukaan ei ole katsomassa? I don't think I'm too different to now. Like, I love peace and quiet, so I love just. A lot of people know I love golf, but just going out to play some golf, even on my own. I'm a loner, you know. I don't always need to be around people. I guess in Formula One, there's so many people, so many crowds. I enjoy the contrary. I enjoy the being alone, just having some time to myself, listening to some music, being with my friends, but just a bit more quietness in a way. Something that I really enjoy. So that and a little party every now and then is always good. Lando Norris, joka tänä viikonloppunakin on ollut ihan valtavassa pyörityksessä ja silti niin hyvän tuulisena on aina ollut meidän haastattelussakin tämän viikonlopun ajan. Mutta Lando Norris, McLarenin toinen kuljettajista siis, tehnyt valtavasti töitä päästäkseen Formula 1 ja nyt on menestystäkin tullut. Mutta mistä lähtökohdista brittikuljettaja on tiensä raivannut? No sanotaanko kauniisti näin, että Landolla ei välttämättä ollut se budjetti suuri haaste tuossa ajamisessa. Eli vanhempien kautta löytyy ihan hyvin rahaa, ja sitä kautta niin hän on pystynyt tekemään paljon töitä tämän lajin eteen. Me kaikki tiedetään, että moottoriurheilu on kuitenkin aika kallista puuhaa loppupelissään, ja Lando ajoi noissa karting-vuosina erittäin paljon kilometrejä, mutta myös noissa pikkuformuloissa, koska silloinhan ne kilometrit on halvempia kuin ajetaan noilla pikkuformuloilla. Hän ajoi paljon kilometrejä, paljon kisoja Formula 4:sissa, sen jälkeen Formula 3:sissa, ja sitä kautta rakensi erittäin hyvän pohjan tälle ajamiselle. Eli se perustyö, se on tehty kunnolla hänen tapauksessaan. Ja tietysti niin kuin sanottu, että jos perheen puolesta on vähän enemmän sitä rahaa, niin silloin tämä homma on helpompaa. Ja nuorena tuli jo menestystä myöskin, muun muassa kartingissa. Kartingissa tuli nuorimpana siihen aikaan, niin kartingin maailmanmestaruus oli jo silloinkin tietysti hyvässä kartingitallissa mukana, mutta siitä huolimatta se ajaminen pitää tehdä siellä radalla, ja siinä Lando on mun mielestä onnistunut erittäin hyvin. Onko sun mielestä Lando Norris jopa maailmanmestari aineesta? Pitkässä juoksussa kyllä. Vaikka silloin, kun katsottiin esimerkiksi hänen GP2-uraa läpi, niin ei välttämättä ollut ihan sellainen tähti, kun puhutaan George Russellista tai Alex Albonista. Toki tallillakin on tässä vähän tekemistä. Mutta kuitenkin oli siinä kärkiporukassa koko ajan mukana. Mutta nyt tämä viimeinen vuosi. Kyllä tämä viimeinen vuosi on nostanut hänet ylös siihen porukkaan, joka on niitä potentiaalisia tulevaisuuden maailmanmestareita. Kun Daniel Ricciardo viime kaudella tuli myöskin McLarenille, niin ehkä odotettiin, että hän olisi se johtohahmo siellä, toisi sitä kokemusta. Onko se ollut osi yllätys, että nyt Lando Norris voisi sanoa, että hän on nyt se ykköskuljettaja tiimissä? No se on ollut mulle yllätys, mutta se on ollut myös varmasti yllätys McLarenin henkilökunnalle. Eli siinä vaiheessa, kun Ricardon kanssa hierottiin sopimusta ja tehtiin sitä sopimusta, ja ajateltiin, että nyt saadaan sellainen kokenut, nopea kaveri tähän Landon rinnalle, joka voi hänelle opettaa sitten vähän, että miten tiimiä johdetaan ja miten autoa säädetään, miten työtä tehdään, niin ei se ole toteutunut. Eli Ricardo on ollut mulle pienoinen pettymys, tai sitten sanotaan, että Lando on ollut erittäin positiivinen yllätys siinä mielessä, että Lando on nyt se kaveri, joka on se ykköspyssy tuossa tiimissä, ja vaikka Ricardo voittikin sen yhden kisan viime vuonna, ja Lando ei päässyt sitä kisaa voittamaan, niin kyllähän se
balanssi on ihan selvästi ollut siihen suuntaan, että Ricardo on se tiimin kakkospusti ja Lando on se numero ykkönen. Lando Norris myöskin tätä löytyy niin kuin muillakin nuorilla kuljettajilla, mutta hän oli McLarenin tällaisessa kuljettajaohjelmassa, nousi sieltä Formula 1, mikä erottaa hänet muista esimerkiksi Latifista, Strollista, nuorista kuljettajista, jotka ovat nousseet myöskin huipulle aika lailla rahapussin avulla. No sanotaan se karu totuus on tässä ne lahjat. Eli vaikka sitä rahaa on taustalla, vaikka hän on pystynyt ajamaan paljon ja paljon pystynyt tekemään töitä sen eteen, niin siitä huolimatta se raaka lahjakkuus on, mikä erottaa hänet ja nostaa muun muassa Strollia Latifi yläpuolelle. Eli vaikka spinkkailisi kuinka paljon niitä lahjoja, ei tässäkään lajissa pysty ostamaan. Ja hän on raivannut paitsi meidän sydämiin tietenkin Lando Norris tiensä, niin myös suomalaisten sydämiin, nimittäin kun meidän toimittajamme Katariina teki tällaisen tutkimuksen opiskelujen yhteydessä, että kenestä suomalaiset pitävät, niin Lando Norris oli siinä heti suomalaiskuljettajien jälkeen suosittuimpana. Ei sekään liene yllätys. No ei, miksei? Hymyilevä kaveri. Hymyilevä, sympaattinainen britti.